kimpunsa yllättäen. Hiivimme hänen luokseen. Hyvää syntymäpäivää, kapteeni Koukku. Mitähän tuolla alhaalla on tekeillä? Pahalla, kapteeni. Teidän ei tarvitse kiivetä takilan yli. Kapteeni, asia on niin että kun taas vanhette vuoden, tuumin, että pikkujuhlat piristäisivät teitä. Tarkoitan kaiketi hyvää, puosukierro. Mutta kuten tavallisesti, aivosi toimivat kuin pululla. Minusta on Koukku ikävystyttävää ja kiusallista mitäpä ajan kulkua. Nuoruuden kaikkoamista. Ja että ihan mitä sanotte, kapteeni, oikein mainiosti sanottu. Jatkakaa pikkujuhlianne kierron. Mutta minä puolestani en iloitse lainkaan omasta lähenevästä vanhuudestani. Mitä lahjoihin tulee, pitäkää ne. Ainoa lahja, jonka otan vastaan, Peter Panin ikuisen nuoruuden salaisuus. Ja sitä, pahan pelkään, ei ole olemassa. Ja puosukierroo. Niin, katsoni. Saat olla lopun yötä vartiossa. Psst. Hohoi, kierro. Vai menevät pikku syntymäpäiväjuhlannet mönkää? Jos tulet askeleihinkin lähemmäs, niin saat köyniin. Rauhallisesti nyt, puosukierro. Pysy aloillasi, senkin kentävä pirulainen. Kai tiedät, mikä tämä on? Viu-viho! Kivottua! Minä kyllä näytän sinulle, Lurius. Tämä on rauhanlippu. Tule neuvottamaan rauhasta. Selvä. Jos kerran haluat, niin saamme pitää. Haluan vain tehdä sinussa sankari palvomaasi kapteeni Koukun silmissä. Sankarin kapteeni silmissä? Oi, selvä. Silmissä. Mikä putouksilla on lampi? Tiedätkö sen? Entäs tunnekin? Tule tapaamaan minua sinne huomenna, niin annan sinulle jotain, mikä tekee kapteenisi hyvin onnelliseksi. Mutta... Pahos. Olisi voinut kavannut, että putous oli jossakin näillä mailla.
Hyppäs vaan, Kiaro. Huomaan, että osasit suunnistaa oikein. Tietäisikö nyt, miksi minun piti tulla tänne? Ensiksi sinun pitää sulkea silmäsi. Kirtua. Keneksi minun oikein luulet? Luulin sinun olevan tuosi Kiaro. Etkö olekaan? Joo, olet ihan oikeassa. Sulje siis silmäsi. Pidän ne kiinni, merirosvon kunniasana. Voit nyt avata silmäsi. Ota tämä. Mitä tämä on? Kiaro, sinulla on käsissäsi minun ikuisen nuoruuteni salaisuus. Miten voin olla varma, että se tehoaa? Älä luota sanani, kokeile sitä. Vaikkapa pätkätoni. Selvä on. Minulla on nuoruuden salaisuus. Ja teitten nuoruus. Tule takaisin senkin nuori noitaa. Hyvästi puosu, Kiaro. Kirottua. No ainakin sen tämän nuoruusjuoman. Ja sitä on tuolla vaikka kuinka paljon lisää. Voi nuoruus! Mikä ihan asia se onkaan? Miten hirveän typerää, että sen heittää hukkaan nuorena. Nuoret tekee kaikesta niin arkipäiväisen. Luulee elämän olevan pelkkää lystinpitoa, kuten se sietämätön Peter Pan. Muistan kokemattomat nuoruuden päiväni, kun en osannut arvostaa mitään. Luulin tietäväni kaiken, mutta en tiennyt mitään. Mutta nyt ymmärrän, että olisin voinut käyttää nuoruuteni paremmin. Se oli ihan myöhäistä. Ruusun kukka on lakastunut. Nuoruus on edellysten tekemistä, miehuus ponnistelua ja vanhuus katumusta. Miksen kuunnellut sinua, äiti Miksen? Olisi pitänyt kuunnella äitiäni. Nyt minulla ei ole muuta jäljellä hänestä kuin hänen kuvansa. Kapteeni Koukku, lukaa äkkiä. Maata näkyvissä! Kun hän luuli, etten katsonut kapteeni, näin hänen panemaan tämän pienen pullon putoukseen. Kiara, vihdoinkin voin kehua sinua jostakin. Yksikään runoilija ei pystyisi sepittämään noin kekseliästä tarinaa. Eikä parempaa. Kiitos kohtelisuudet, kapteeni. Mutta minä tein vain velvollisuuteni. Tukine suusi senkin nolla. Jos aivotasi olisi edes vähänkin älyä, tietäisit, että se oli taas joku uusi metko. Hehehe, nuoruuden mettäkö? Ehkä voisimme kaataa sitä vähän Kuksonin luusoppaan. Jos tämä kerran on niin tehokasta, miksei se itse ole kokeillut sitä? Tuo minä sen voisimme kokeilla sitä mieluummin marsuun tai vaikkapa papukaija. Tai papukaija. Maata näkyvissä! Että se hitaatkin kehduttaa papukaijaa. Hylätkää laiva!
tulimmaista. Puosukieraa! Urkana sentää. Pätkätomi on tullut taas munaksi. Ikuisen nuoruuden salaisuus on menon. Jaa, eikös vaan kapteeni? Ihan kuten minä sanoin. Hienoa, Kiaro. Hienoa. Nyt minulla on se. Peter Pan. Olen löytänyt sinun nuoruutesi lähteen. Ja nyt minulla on ikuisesti aikaa jahtata sinua. Vai olette riisuutuneet syntymäpäivän kunniaksi, kapteeni Turska? Tiedättehän, ettei mikä maassa salita syntymäpäiviä? Kyllä. Eikä minulle enää tulekaan niitä, nyt kun tunnen salaisuutesi. Minun salaisuuteni, mutta... Ei kannata kieltää sitä vaan. Tiedät yhtä hyvin kuin minä, että tästä lähtien taistelemme samoilla ehdoilla. Aika panna vähän vahtia tapahtumiin. Huuda minut kauttaaltaan, suloinen juoma. Jopa maan haju ällöttää minua, saman kuin rasva, joka liikkuu kuksonin sopissa. Et on sinne senkin vähän älynä täällä. Hän on oikein, Samulins. Otetaan nyt rauhallisesti. Oho, siellä kierro. Siellähän nyt on. Hahai, kapteeni Kaukku. Me olemme täällä. Pysykää siellä, miehet. No niin, Mikko. Nyt sinä. En nyt oikein tiedä, Peter. Siitä vaan tee se. Tee ihan kun opetin sinua. Siitä tulee lystiä. Ja Helina on paikalla, joten olet turvassa. Pankaa töpinäksi senkin kapiset koirat. Kapteeni Kouk. Onko se mahdollista? Onko se mahdollista? Juppausneuden. Juklamuti. Hammatkaa minut alukseen senkin tolvanat. Kapteeni käskee. 4 askelta eteenpäin. 1, 2. Ah, mitä nyt? 3, 4. Alan tosissani kyllästyä tähän pikkukoukkuun. Joo, istuskelen mieluummin kirkon penkillä, kun jatkan tätä typerää näytelmää. Kapteeni Koukku käskee. 2 askelta taakse. Hyvä on. Sitten kädet ylös. Jukes voittaa! En sanonut, että kapteeni käskee! Anteeks nyt vaan, kapteeni. Päivällinen. Joo, aikakin. Otakkaa pelleilemästä. Mitä tämä on? Herkullista puuroa. Kapteenin käskystää. Vauvan ruokaa. Yöhää. Mutta etkö unohtanut jotakin, Mason? No mikähän se mahtaisi olla? Kapteeni. Kädet ja jalat pitää pestä aina ennen syömistä. Mitä? Ei voi olla totta. Se on epäterveellistä. Puosukiero.
Kuulitte, mitä kapteeni sanoi, miehet? Tämä on kyllä viimeinen pisara. Älä kyllästynyt tähän häpätykseen. Sitten noustaan kapinaan. Tänä iltana lapsikoukun hallitus. Kaadetaan. Ikuista nuoruutta Peter Panille jää, kun hän on 40 metrin syvyydessä. Kuka siellä? Täällä Cooks on, kapteeni. Tuon teille ruokaa. Ole alavaisi, Kiero. Koska olet niin uskollinen kapteeni Kaakolle, tuumin, että haluaisit jakaa punkan lapsikoukun kanssa törmässä. Voi parante pannut! Minun pitää löytää Peter! Minä pelkään, Kiero! Selvä se. Älkää antako periksi, kapteeni. Tammen sisintä laivan me on. Tammen sisintä miehen me ovat. Me aina valmiina on. Tammen sisintä miehen me ovat. Me aina valmiina olemme. Häätelemättä, pojat! Häätelemättä! Häätelemättä, pojat! Häätelemättä! No niin, turmanat. Kun olen käsitellyt teidät, saatte painua matkoihinne ikiajoiksi. Vai kiskonko raajanne irti? Vai onko teillä jokin selitys tähän? Valitkaa! Me tietenkään tarkoituksella pettäneet teitä. Se oli Peter Pan. Vain Kiaro uskoi, että se pikku nappula oli oikeastaan te, kapteeni. Siksi me heitimme heidät molemmatkin tyrmään. Valheen on vieläkin surkeampi, yrittäessäni kurjasti peitellä sitä. Mutta hoidamme sen myöhemmin. Mutta nyt meidän pitää valmistautua Peter Panin ilmestymiseen varalle. Mutta kapteeni, minähän olen jo täällä. Hyvä. Keskustellaanko sitten sen pikkuisen Mikkolyryksen tilanteesta? Kas niin, kapteeni. Pysykää vain lähelläni. No, kapteeni Turska. Kerrankin tuntuu siltä, että saatte minut pinteeseen. Kyllä. Ja se onkin hienoa siksi, että se on niin yksinkertaista. Sinun henkesi hänen hengestään. No niin, juoskaa nyt henken edestä, kapteeni Koukku. Ja minne sinä olet meneväsi? Senkin kelvoton ipana. Hyvää matkaa! Päästäkää irti! Kapteenin käsky! Olette liian hidas koukun käppänä. Peter, en taatusti halua tehdä tuota uudelleen. Mutta Mikko, mutta sinä täytyy olla merrasuun kapteeni. Joo, mutta taidan mieluummin olla vain pikku poika.